seuraava biisi vaan. Okei. Tän nimi on Voi elämä. Ei vitsi, tää kuulostaa. Kuulostaako tää ihan kauhealta? Ei. Kuulostaa. Eikö kuulosta, tää kuulostaa kauhealta? Pietari vaan nyökkää, joo, hyvin, hyvin. Lähde menee. Mitä? Mä tiedän! Okei, mä soitan tätä hiljempaa. Okei. Näin se hoituu. Okei. Jotkut pitää kiinni, jotkut ei jaksa enää. Jotkut päästää irti, jotkut jää itkemään. Voi, voi, voi tätä elämää, no ei kai siitä sen enempää. Monet tuijottaa vaan telkkariin, eikä tee mitään. Monet kiertää maailman ympäri, eikä riitä sekään. Monet tietää, mitä ne haluaa elämältään. Toiset peri porukot asunnon, auton sekä veneen. Toiset kerjää eikä tienoo päiväs edes ekeen. No voi.